transkriptio pois, ettei ruveta litteroimaan kaikkia puheita. Joo, kyllä se pitäisi pyöriä. Joo. Tallennus pyörii. Aloitaanko me sitä kuuntelaistilannista? Mä voin vaihtaa dioja, jos sä haluat sitten. Tai kuuntelaiskyselystä. Joo, ihan tervetuloa sanat voin sanoa, että tervetuloa kuuntelaistilaisuuteen. Mukava nähdä teitä, jotka olette päässeet paikalle tänne. Että, se on aina haaste näissä tilaisuuksissa, että ei aina tiedä paljonko väkeä voi tulla. Samoin tässä kyselyssä itse asiassa oli vähän se, että kun mä olen yllättynyt positiivisesti, että tuli niin paljon vastauksia, kun välillä tuppaa ole, että niihin tulee aika vähän. Mutta mukava, että olette paikalla ja toivottavasti monet katsoo tämän myöskin sitten jälkilähetyksenä. Mutta meillä on tosiaan tässä 3 teemaa oikeastaan, mikä käydään läpi, että kuntalaiskyselyn tulokset. Kuntalaiskysely oli silloin, oliko se kesä? Kesä, joo. Sitten on tasapainotukseen liittyvä kysely ja sitten talousarviosta vielä lyhyesti näytän jotakin, niin semmoisilla lähdetään eteenpäin. Aloitetaan sitä kuntalaiskyselystä. Nyt pitäisi näkyä. Joo. Jes, ja Timo saa ottaa tästä nyt sitten koppia ja kertoo meille kyselystä. Jees, asukaskysely lyhykäisyydessään käydään läpi. Osa nyt varmaan onkin törmännyt tosissaan, kun alkukesästä jo tuli ja siitä silloin tiedoteltiin ja on eri kokouksissa ollut myös käsittelyssä, niin varmaan on. Voisi päästä seuraavaan dian. Tänä vuonna vastauksia tuli 181. Se on selkeästi vähemmän kuin aiempina vuosina. Aiemmin on ollut keväällä tai niin kuin lumen aikaan ollut vuodesta kysely. Tämä on osa tilinpäätöksen noita juttuja, niin en tiedä vaikuttiko se, mutta sanotaan, että huomaa niin vuoden ajan, että tänä vuonna ei tullut ainuttakaan palautetta aurauksista, kun se tekee lumen aikana, niin aurauksista tulee aina semmoinen 2 A4 kommentteja tähän kyselyyn. 181 vastausta tosissaan, ja normaali vastausmäärä on vaihdellut 300 ja 400 välillä, eli ihan merkittävä pudotus siihen nähden. Vakituisia asukkaita käytännössä on ollut, eli mennään eteenpäin, hyppää vaan, niin tiedetään, että siellä tulee oikeastaan. Ja nämä toistaa, Mikko kertoo varmaan tasapainotuskyselystäkin, mutta näitä tokilista, niin nämä on aika identiteettiä. 10-49-vuotiaat on suurin ryhmäni kylässä käyvä porukka. Ja ihan mukavasti siellä nuoria ja iäkkäämpiä on, ja sitten tarpeen vaatisi, että jotain tiettyä yhtä segmenttiä me halutaan katsoa, niin me pystytään sitten totta kai filtteröimään, jos vastauksesti ikäryhmittää, mutta tässä katsotaan nyt niin kokonaisuutta. Talouden koko niin on 2-3 on se suurin porukka. Tässä nyt ei varmaan lapsiperheitä toki paljon ja näitäkin sitten sivistys käyttää tietyssä mittapuussa vähän tarkemmalla, niin katsotaan niitä tuolta, mutta eipä tästä sen kummempaa. Kaikki halusi kertoa sen. Tämä on ehkä semmoinen niin kuin yleisin juttu, mitä tässä on, eli näihin kyselyihin monesti osallistuu ne, ketkä on pitkään kunnassa ja haluaa vaikuttaa kunnan asioihin ja toisaalta myös, mitä se sanoisi sillä lailla, niin kun tietää kunnan palvelut, eli ne, ketkä vaikka juuri rakentaa, niin ne yleensä sitten vastaa esimerkiksi rakennusvalvonnan kyselyyn, ei kuntalaiskyselyyn, mutta se on ihan selkeä, että yli 10 vuotta on sanottu, että on ollut aina se isoin ryhmä selkeästi. Yes. No sitten ajattelin, että tämä on varmaan selkein niin keino käydä nämä läpi, eli kaikki kyselyt oli 1-5 asteikolla. Tuossa vaiheessa mietin, otetaanko 1-6, ettei tule 3 pelkästään, mutta voidaan käydä niin rivi riviltä läpi ja sitten siinä on vielä loppuun niitä avoimista tehtyjä yhteenvetoa. Niin joka vuosi, että kunnan, niin kuin vaikutuskunnan asioihin ja päätöksentekoon ja tämmöisiin on se huonoin, mistä me saadaan arvosana. Meillä se on itse asiassa ihan hyvä 2.9, mutta totta kai se nyt heijastuu kokonaiskeskiarvolta sen tiimoilta ja sen eteen tehdään töitä, mutta mä veikkaan, että siinä ei ikinä pääse kauhean niin hyvään tulokseen loppupeleissä. Ja sanotaan, että kun yli 3 päästä, niin se on mulle jo niin todella hyvä niin kuin lukuarvo. Huonetta löydän helposti tietoa kunnan tapahtumista, eli käytännössä tarkoittaa tapahtumakalenteria ja tämän tyyppistä, niin se on 3.6 ja se voidaan pitää hyvänä. Aika laajamittaisesti nyt käytetään eri tiedotuskanavia, sosiaalista mediaa, LVS:n paikallislehteä ja muuta, niin sen tiimoilta
on hyvä luku. Ja siitä sitten tuonne viestintään ja markkinointiin totta kai kiitos sen tiimoilta. Ja kyllähän kunta osittain on myös sellainen niin alusta muiden tapahtumille, että uusi verkkosivusto ja sen tapahtumakalenteri on otettu hyvin vastaan. Nyt en tarkalleen muista sitä tapahtuman määrin, että siellä pyörin muistossa. Asioinnin kunnan kanssa on helppoa, niin 3.4 ja samoin kunnan kotisivulta on helppo löytää etsimäni tieto, niin 3.4 noin kullakin on hyviä. Vapaissa tai vapaassa sanassa tulee todella paljon kuntaan vieläkin palautetta terveyspalveluista tai Pirhan palveluista, että miksi niitä ei näy, mutta ne on valitettavasti, kun ne ei ole enää kunnan palveluita, niin meillä ei oikein siihen niin kuin mahdollista vaikuttaa. Mutta tuntuu, että monet kuntalaiset vielä ajattelevat, että kunta hoitaa näitä ja tiedottaa näistä asioista, totta kai me niistä tehdään, mutta pääsääntö niin kuin viestinnässä on Pirhan suunnalla ja se on ehkä yleinen, mikä on noissa vapaissa sanoissa vastaan. Sitten sellaisia niin kuin hyviä, myös markkinoinnillisesti, turvallisuus 4.2. Sehän on, niin kuin, ei siinä varmaan voi oikein mitään, mutta Vesilahti koetaan turvallisena ympäristönä. Ja ehkä tällaisen maailmantilanteen toi tosi hieno niin kuin arvosana. Ympäristön viihtyvyys on 4. Sekin on niin kuin hyvä. Löydän helposti tekemistä vapaa-ajalla 3.6, mitä voidaan pitää hyvänä. Siinä on sitten iso heittely, kun lähdetään ottaa ikäryhmittäin nuoret, joissa käyvät seniorit, iäkkäämät, niin sitten se heittelee tosi paljon se, mutta kokonaisarvona 3.6 niin voidaan pitää hyvänä, koska kyllähän kylmä fakta on, että me myös nojataan paljon niin kuin Lempäälän ja niin muiden Tampereen kaupunkiseudun kuntien niin kuin palveluihin. Mutta Virkanopisto ja muut vapaaehtoiset ja ryhmät tekee hyvää työtä, niin kuin tarjotaan sitä palvelua sen tiimolla. Sitten Vesilahden kunnan imago on positiivinen ja nykyaikainen niin 3.8. Ja näin elinvoiman näkökulmasta ja pitovoiman kannalta on hieno, että suurin osa vastaajista kokee, että 5 vuoden päästä vielä täällä asustelee. Toki niin kuin monipuolista asuntotarjontaa näissä vastauksissa tulee, että toivotaan sitten rivitalo, kerrostalokin nousee. Tulinhan tänä vuonna kerrostalo, taisi sieltä tulla. Ja oli niin kuin hieno juttu. Ja sitten kyllähän se niinku kertoo tietystä, että kuntalaiset tykkää Vesilahdesta ja arvostaa tätä paikkaa, että 4.3 keskiarvolla suositellaan Vesilahteen asuinpaikkana. En. Joko kaikki meidän vastaajat on tosi tyytyväisiä, mutta sitten toi on niinku hieno arvosana. Et kokonaisuudessaan tämä antaa meille hyvän niin näkyvän. Voitko meille seuraavan, niin tulee siinä, että tässä sitten tulee hyvin sekava dia, mutta jos haluaa vähän verrata, eli vihreä on 2 vuoden ja siitä mennään eteenpäin, niin tasaisesti kaikki on kehittynyt hyvin voimakkaasti. Muutamia selkeitä asioita siellä näkyy, mitä ollaan tehty, on se, että Vesilahden kunnan imago on positiivinen ja nykyaikainen. Ja pahoittelut muuten Teamsiin, kun mä olin sormena piettyä eri niin nehän ei sitä näe, mutta se on ehkä semmoinen, että tehtiin brändiuudistus 2022, niin selkeästi sen jälkeen, kun saatiin vähän kylttejä uusittua ja verkkosivuja uudistusta, niin tuli piikki tuohon niin imagon positiivisuuteen ja nykyaikaisuuteen. Mutta aika tasaisesti ollaan menty, ja kyllä niin kuin toi, että kunnan tapahtumiin on mahdollisuus vaikuttaa, niin sekin sieltä on noussut 2.7-2.9. Niin kuin pitää olla tyytyväinen sen tasolla, mutta koko ajan tässä on ollut, kun nähdään, että keskiarvo on ollut 3.6-3.7-3.7, niin ollaan menty hyvällä tasolla niin sanotusti eteenpäin. Otin tuohon vielä 4. rivin 2.1 vuoden, mutta se meni sitten jo siinä vaiheessa, siitä ei pystynyt lukemaan, niin otettiin 1 vuosi pois. Kokonaisvaltaisesti on niin kuin ollut todella hyviä tuloksia. Ja ei siellä oikeastaan mikään ole pompannut sillä, että olisi tapahtunut merkittävä muutos. Että aina sitä vähän vaikka verkkosivu-uudistuksen jälkeen ajattelee, että tullaanko aloittamaan. Ollaan menty hyvin. Runko on pysynyt samana. Viime vuonna, jos en väärin muista, kirjasto oli integroinut tähän kyselyyn oman juttuunsa, niin sen tiimoilta se otettiin käyttöön. Mutta sitten voidaan mennä niihin yhteenvetoihin, mitä siellä nyt suullisesti. Eli siellä kysytään kunnan palveluiden saavutettavuudesta. Tämä kysymys on haaste, mutta ei ole sitä nyt vielä muokattu, että pysyy tietynlainen sama runko koko ajan. Niin tämä on ehkä se, mikä nousee. Eli Pirhan jälkeen on selkeämpi, mä en tiedä, onko perustuu tähän faktaan vai onko se vaan se tunne, mutta terveyspalvelut on heikentynyt. Ja tämä on niin kuin
totta kai kunta pystyy siihen vaikuttamaan, mutta me toivotaan totta kai kuntana, että tämä palaute menee myös sinne Pirhan suuntaan, koska me ei olla se järjestävä taho niin sanotusti tässäkään. Eli neuvola- ja hammaslääkäripalvelut siellä nyt on ollut se muutama, että sitten useammassakin otteessa lääkäriaikojen ja asiakaspalvelun laatu, niin se nousi Pirhan puolelta, mutta en siivo. Hei, tässä vaiheessa kommentoida tuota kohtaa, kun mitä me niin kuin keskustelemme keskenämme meidän terveysaseman palveluista, niin kyllä se pääasiassa on niin positiivista. Et sen takia juuri tämän tyyppiset, ja niin kuin, myös mä itse olen saanut hammaslääkäripalvelut vallan hienosti ja näin poispäin. Joo, ja tässä on niin kuin hyvä tiedostaa, nämä on niin kuin tärkeitä palautteita meille, mutta tottahan kai me katsotaan myös sitä vastausta myös, kuinka paljon se toistuu. Että yksittäinen vastaus voi saada ison arvon tämmöisessä myös, mutta kaikki palaute on niin kuin ja kehittäminen on tärkeää. Julkinen liikenne on puutteellista, bussivuorot on harvenneet, niin tuossa vastauksessa selkeästi pelattiin todella pitkälle ajalle, mutta kyllä mun on pakko todeta, että mä näen nyt etenkin, kun saatiin sasiointiliikenne oikein Tervetyliokeen mieltä. Kyllä niin kuin uskon, että se toimii tällä hetkellä hyvällä tasolla, totta kai se on jatkuvaa kehitystä, mutta kyllä niin kuin tämän kokoisen kuntaan koen, että Vesilahden kunnassa on todella loistava niin kuin joukkoliikenne ja mahdollisuus liikkua. Että jos se nyt ei Koskenkylästä tuu ja Narvassakin ihan reippaasti vuorojaan ja sen tiimoilta niin kuin se on, mutta tämä niin kuin tuli saavutettavuudesta. Ja ymmärrän, että tässäkin on vähän se, että jos se yksittäisen ihmisen aikataulu ei mene ihan yksi yhteen, niin se koetaan sitten. Viestintäongelmat, niin palautetta tulee paljon, positiivistakin tulee aina negatiivista, ja sähköpostia ja puhelun ei vasteta, niin se on varmaan niin kuin hyvässä ja pahassa pieni organisaatio, niin ihan kaikkeen ei pysty reagoimaan, totta kai siihen pyritään ja sen tiimoilta, mutta sen tiimoilta. Tiedotuksesta on pakko todeta, että koen, että siinä ollaan menty aika paljon eteenpäin. LVS menee paljon enemmän tavaraa, Facebook, Instagram, kunnan verkkosivut, niin sitten tiedotteet tulee tosi paljon. Toki siinä on, kun se tiedote tulee tosi paljon, niin se myös hukkuu äkkiä massaan, että sieltä löytyy se juurikin tärkeä tieto. Toi on semmoinen yleinen kaikkien kuntien haaste, en tiedä onko se niin kuin isojen, mutta pienempien, että se niin kuin kaikki palvelut menee digiin tänä päivänä ja sinne jää se tietty ryhmä niin kuin vähän sellaiseen pullonkaula-asemaan, että se on haastava, mikä vaan nyt resurssointia, selkeitä työstöä ja täällä digimaailmassa toi on semmoinen, mikä nousee ja haastava ratkaista. Toki niin kuin pyritään siellä aina löytämään niin kuin keinoja, mutta saavutettaisiin kaikki tiedottamisen avulla, niin tuskin silloin tilanteeseen saa päästä, ellei sitä aleta postissa laittaa kaikille kirjekuoja. Silloin ei välttämättä saavuttaa ihan kaikkea, mutta ostan ja ymmärrän tuon, mutta haastava rakentaa. Se on ehkä enemmän kuin näitä asioita viestiä, miettii sen kohderyhmän ja heille optimaalisen kanavan ja siihen pyritään totta kai. Yes. Mun kommentoin, että olen tänä päivänä lähettänyt postia kunnalle, jossa on muun muassa tähän asiaan liittyen. Eli se tasa-arvo ja yhdenvertaisuussuunnitelmaan liittyen. Nythän elokuussa lähetettiin asiointiliikenteestä tietoa. Mä en tiedä, että oliko se sitten, mikä se oli se ikäraja. Mut lähetettiin kirje tietyn ikäisille ja sen ylittäville. Ja mä tein sitten niin kuin meidän senioritoiminnasta sinne, että mitä kaikkea meillä on. Ja mä en laittanut sinne ollenkaan noita sähköpostiosoitteita. Siellä on kaikilta vaan puhelinnumero. Ja siitä on tullut positiivista palautetta. Viime viikollakin yksi henkilö soitti mulle ja kertoi, että siitä hän löysi minun puhelinnumeron. Joo, itse en... Se oli toi Timo. Juho. Mä liitän hänelle terveys siitä. Muistan, että missä se meni, niin en muista ulkoa. Ja tiedän, että se oli tosi toimiva silloin se niin kuin kokonaisuus, toki myös hintavakin paukku, mutta sen tiimoilta. En tiedä, mitä se maksoi, mutta Eikä se, mutta näinhän se yleensä on, että se vanha kunnon posti on vielä monesti hyvä ratkaisu, kunhan se löytää perille järkevässä ajassa. Ja sitten kun mennään noihin suun, sama terveyspalvelut,
ja liikenneyhteydet, niin nyt tulikin pyörätie- ja kevyen liikenteen väyliä niin kuin erityisesti Lempäälän suuntaan. Siitä Mikko mainitsee varmaan omassa esityksessään. Hanke etenee ja suunnittelu valmistuu loppuvuoden aikana, ja eiköhän sieltä jollain aikataululla saada etenemään isoja hankkeita tämän kokoiselle kunnalle. Aika kova lupaus muuta, mutta niin kuin näyttää hyvältä tällä hetkellä sen tiimoilta. Yleisesti ottaen teiden kunto ja tämän tyyppinen on. Siihen tehdään niin kuin sillä resurssilla, mikä meillä on, niin parhaamme. Tässä on sama homma, että monesti palaute tulee elyteistä ja niihin me ei oikein voida vaikuttaa myös. Jotenkin Narvan päässä yleisin tiepätkemille tulee valituksia elytiä, mutta totta kai nämä on niin kuin tärkeitä myös meille pienenä organisaatiolla tietää, että missä niitä ongelmia niin pystytään tekemään. Rakennuslupa-asiat, niin se hankaluus ja asioiden käsittely saa aina palautetta uusilla rakentajilla. On todella tyytyväisiä sitten vanhemmat, ketä on pidempään asunut, niin antaa aina vähän kriittisempää palautetta tästä, mutta se on kans, että kaikkia ei voi pitää tyytyväisenä, vaikka siihen pyritäänkin. Rakennusvalvonnan kumminkin seuraa lakia ja ohjeistuksia, ja siihen iso muutos nyt on tulossa vuodenvaihteessa. Näillä näkeeksi vuodenvaihteessa astun voivaan, niin se menee uusiksi ja yhtenäistyy sen tiimoilta. Monesti myös henkilökohtaisia asioita siellä taustalla. No sitten harrastus ja nuoriso. On ollut sellainen toistuva teema, että nuorille lisää aktiviteetteja ja niin kuin tiloja. Se on ollut sellainen, muistaakseni sen 4 vuoden aikana, mitä mä olen ollut joka kerta ihan yhtenä isoimpana teemana. Niitä toki ja tosissaan pyritään niin kuin tarjoamaan, ja tässä vaiheessa niin kuin iso kiitos. Ehkä tällainen isona trendinä niin kuin tämmöinen talkoohenki ja vapaaehtoistyö, voiko sitä sanoa, niin kuin seuratoiminta on vähän semmoinen pienessä kunnissa, että loppuun liian vapaaehtoista, niin Vesilahdella näyttää hyvältä, että vielä löytyy niin kuin, olle, niin kuin ryhmää, on jalkapalloa, sälibändiä, erikäisille, matalan kynnyksen liikuntaa, niin siitä kyllä pitää sanoa iso kiitos, että niin kuin aikuiset sitä vetää ja ilman isompia korvauksia pyörittelee niitä, että ne on elintärkeitä. Muutenhan sitten isommat harrastamme on aina vaikka Lempäälän jääkiekko, sälibändi ja muut, mutta nimellä sälibändi. Sitten harrastuksia aikuisille, niin liikuntaryhmiä, tämän tyyppistä toimintaa toivotaan paljon. Nyt toivottavasti tietyllä tavalla saadaan niin aktivoitua tätä, että parisen viikkoa sitten otettiin tämä sähköinen varauskalenteri käyttöön. Ainakin voisi taitaa olla asio, alusta nimeltänsä, löytyy kunnan etusivulta, niin se on jo nyt osoittanut niin kuin liikuntatiloja ja näitä parempaan aktiiviseen käyttöön, mikä toivottavasti niin kuin tällaisten pienten ryhmien sulkapalloryhmä oli jo perustettu, ja oliko sinne aikuisten lentopallohyöntysään kuulijat, että joku lähtee vetämään sen tiimoilta. Kuntosalista on todettava se, että siinä on aika tiukat seinät, sitä ei hirveästi enää siitä laajenneta, totta kai pidetään silmiä auki, jos vapautuu isompia tiloja, mutta kuntosali on ylivoimaisesti käytetyin liikuntapalvelu tilana Vesilahdella. Se käyttäjämäärä on vuosittain kasvussa, ja sinne nyt laitteita uusitaan aktiivisesti, ja siitä niin kuin sopusia antaa välillä, siellä on ahdasta, mutta se on todella suosittu ollut täällä ja sen tiimoilta. Ehkä ensi vuodelle sillä isompi panostus on sitten ulkokuntosali, mistä on tehty laitetilaus nyt kuukausi takaperin, jos ei väärin, musta muutamia viikkoja edes kesällä saadaan se käyttöön. Sitten se oli testissä viime vuonna ja sai hyvän palautteen, ja se nyt siihen ulkokaukalon viereen tulee sitten. Leikkipuistot, ulkoilualueet, vakio aihe niin sanotusti, että leikkipuistoja toivotaan melkein jokaiselle kaava-alueelle, ei kaava-alueelle, ja niitä sitten tarkastellaan, mutta ne on vähän semmoisia, että nekin vaatii ylläpitoa ja hoitoa, että pysyy siistinä. Näissä ehkä toivoisin, MHDMäen kyläyhdistys on tehnyt hyvän esimerkin siitä, että kuntayhteistyössä heidän kanssa teki leikkipuiston alueelle. Tämä on siinä ehkä vähän parempaa, mitä normaalisti, kun oli talkoohenkeä, ja he otti niin kuin vastuun alueen siisteydestä ja ylläpidosta pois. Totta kai kunnalla on laitteiden turvallisuudesta vastuu, mutta alue pysyy siistinä ja se ei kuntaa rasita niin sanotusti, niin se on hyvä esimerkki, ja näistä voi ottaa niin kuntaan yhteyttä, jos näitä löytyy. Mä tiedän, voiko kysyä? Joo. Siinä oli muokkaipaa lisää harrastusmahdollisuuksia, niin onko sitä saatu harukoitua, että minkälaisia, löytyykö siitä niin kuin jotain selkeitä, mitä halutaan, vai onko se sellainen yleinen
kommentoin sillä, että se on hyvin monilainen se, niin kuin, mitä nuoriso toimii, toivoo niin kuin liikuntamahdollisuus. Osa toivoo vain se, että pääsisi helpommin vaikka lempäällä harrastamaan, niin kuin ideaparkki jotain. Mutta ei ole mitään tiettyä lajia tullut. Että jos nuorilta kysytään, niin uimahallia ne kysyy, toivoo aina niiden kanssa käy juttelemassa. Mutta se ei ole mitään niin kuin, yhtenäistä niin kuin, tiettyä lajia. Ja uskon, että se enemmän on semmoinen, että siinä niin kuin, toivotaan, että nuoriso tilaa ja tämän tyyppistä niin kuin, paikkoja, mihin he voi mennä niin kuin, viettämään aikaa on siellä taustalla, että se harrastusmahdollisuus on semmoinen. Mä en tiedä, haluanko Mikko sanoa tarkemmin. Niin, ei varmaan semmoista mitään erityistä yksittäistä asiaa, että he kaipaa paikkoja, missä olla. Meillähän siis nuorisotoimen resurssihan on kunnan kokonaan aika hyvä. Meillä on siellä nuorisotoimessa paljon henkilötyövoimia ja sitten taas toisaalta tilat on ihan kohtuullisesti auki. Ja sitten myöskin kirjastoa he ovat käyttäneet, tosin siellä on vähän järjestyshäiriöitä, mutta että jos käyttävät siistit, niin siinä on yksi tila, mutta ainahan nuoret kaipaa niin kuin jotain omaa tilaa, omaa tekemistä ja se, että pystytäänkö me siihen vastaamaan, pystyykö isommatkaan kunnat siihen vastaamaan siihen kaikkiin tarpeeseen, niin ehkä vähän huonosti. Ne on niin moninaiset, jos on 100 nuorta, niillä voi olla 100 toivetta. Ajattelemaan sitä, että kun nuorilla on energiaa ja he käyttää aivan varmasti sen energiaa. Kyllä. Ja jos on mahdollisuus löytää heidän kaipaamiaan positiivisia, niin se yleensä niin kun sanotaan, se kerääntyy sinne positiiviseen laariin. Joo, se on ihan totta. Ja onhan siellä esimerkiksi Moposuora, mikä on nikkarointipajaa ja tämän tyyppistä, että toivottu. Ja on ehkä kunnan toimena vähän ahtavampi ja vastuiden takia järjestää. Kyllä niitä pyritään kuulemaan, mitä toiveita tulee ja sitten katsomaan, mitä niille voidaan sitten tehdä. Että, tavallaan se, mitä itsekin on nuorten kanssa puhunut, niin on tosiaan ehkä harrastuksen suhteen, niin on just se uimahalli tai jäähalli tai joku tämmöinen, mikä ei ole meille realismia. Ja sitten toisaalta on, että halutaan semmoisia palveluita, mitkä ei taas ole mitenkään kunnan käsissä, niin kuin vaikka, että pitää saada ja Tokmanni ja mitä kaikkea, niin nekään ei ole, kun kaupalliset palvelut menee markkinan mukaan ja meillä ei ole markkinaa täällä niin paljon. Siinä on ehkä se semmoinen haaste ja sitten toisaalta vaikka niin kuin iskettäisiin sitten seurojen ja seurakunnan ja kaikkien kanssa hyntyyt yhteen, niin saataisiin semmoisia toimintoja, mikä kaikille osuus, niin niitä ei taho sitten ehkä löytyä. Että vähän haastavaa, mutta varmasti nuorisotoimen pitää miettiä, että miten halutaan niin kuin reagoida. Kyllä heilläkin varmaan kyselyitä on, millä he kannattaa, että mitä toiveita sieltä nousee. Ja sitten tietysti se, että jos sä oot 14-vuotias ja asut Krääkkiössä, niin kyllä se tilanne on, että rajalliset on harrastusmahdollisuudet siellä. Että sitten meitä mennä mettään patikoilla. Ihan kysyä tästä, vaikka en sitä rapaisen kanssa oikeastaan. Saan käsillä, että muodostunut hyvää paljon vielä tämmöisen kylien pohjalta. Isompia kyliä, niin kuin Kermun kylä Narva, mutta sitten on paljon tämmöisiä pienempiä kyliä. Niiden väestörakenne on myös semmoinen, että se on niin kuin koko maassakin, että keskuksiin päin mennään ja sieltä sitten se taas rakenne muuttuu sillä tavalla, että myös niin tarpeet on tietyllä aikavälillä eteenpäin, kun näkee sen kehityksen tai katsoo taaksepäin, minkälainen se on ollut, niin se on harvoin toisin kuin miltä se näyttää, jos ei sitten tapahdu jotain muita rakenteellisia muutoksia niissä kylissä. Niin niissä on ilmeisesti sitä voimavaraa sitten omaehtoisesti toimia, niin kuin on näkynyt täällä Vesilahdessa hirveän paljon sitä. Että se, kun tiedetään, että ei täältä kannata lähteä mihinkään, niin sitten vaan ruvetaan tekemään se. Onko tämä niin kuin kulttuuri? Se ei ole kunnan kulttuuria sinänsä, vaikka se on kuntalaista kulttuuria, mutta kuinka tehokasta se on, että mihin mikä poistuu sitten tämä tämmöinen ikään kuin kunnan kautta haettu palveluverkon ikään kuin moninaisen kaatavuuden. Kyllähän meillä siis kunnan järjestäjät palvelut, niin totta kai ne keskittyy meidän 3 isoimpaan kylään, selvästi eniten tietysti Kirkonkylälle, sitten Narvaa ja sitten Koskenkylään, että muille kylille meillä ei kunnan palveluita käytä, katsoa olepa, että se asiointiliikenne on se, että sitä pääsee kulkemaan, ja sehän on ihan puhtaasti väestön perustuva, että siellä missä on ihmiset, niin siellä myöskin on ensisijaisesti palvelut. Meillä on aktiivisia kyliä, ja esimerkiksi Rämsö on hyvä esimerkki ihan niin kuin
valtakunnallisesti tunnustettua yhteisöllistä työtä tekevät siellä ja luovat itsellensä ne harrastusmahdollisuudet tekemiseen ja muu, niin semmoista totta kai toivotaan, että se nostaisi edelleenkin päätään myöskin meidän kaikissa kylissä. Ja se on ihan positiivista, että nyt tässä tosiaan Kirkonkylälläkin niin Ämmänhaudanmäelle tosiaan tuli uusi kyläyhdys. Kyläyhdys keskelle kunnan keskustaajamaa, niin sehän on poikkeuksellinen mun mielestä asia, ja se on hienoa, että se on nostanut päätänsä, ja toivotaan, että muillakin alueilla rupeaa muodostumaan, mutta kyllä mä oon aina sanonut, niin kuin mä oon keskustellut ihmisten kanssa, vaikkapa narvalaisten kanssa, että kun on toivottu tiettyjä toiveita, että uusia asukkaita Narvaa ja muutama sanoo, että narvalaiset itse luovat sen mielikuvan, millaista on olla Narvassa, millaista siellä on asua, mitä siellä voi tehdä. Kunta on siinä mukana järjestämässä palveluita, mutta kyläläiset lopulta itse luovat sen, mitä se on se kylä. Ja sillä myöskin viestivät. Mm. Siinä mielessä ajattelin vaan näitä vastauksia, niin ymmärrän, että tämäkin vastaus tietyllä tavalla heijastaa just sitä porukkaa, joka tavallaan on niissä keskuksissa enemmän. Kyllä, kyllä. Sieltä ei tule vastauksia. Mä en tiedä, onko tässä katsottu sitä, että miten nämä kyläkunnat on sitten. Ei ole kyläkohtaista niin kuin rajalta tehty. Talouden tapana tässä olikin se kyläkunta. Tässä on ehkä niin kuin se, tuossa niin kuin itse asiassa on hyvä tämä markkinointi ja sitten tämä tiedottaminen liittyy vähän siihen samaan, että meillähän niin kuin, etenkin uudet kuntalaiset, jotka muuttaa tänne, niin tulee Tampereen suunnalta, eli isoista kasvukeskuksista ja se ehkä, mitä me niin kuin, ja mikä niin kuin näkyy voimakkaasti, että siellä yhdellä asuinalueella voi olla sen verran väkeä koko Vesilahdessa. Ja sitten kun me tulee niin kuin alueen asuinalue tänne, niin niistä tulee tosi tiiviitä yhteisöjä niin kuin siellä omalla asuinalueella ja se näkyy myös niin kuin sillä tavalla, että se ei välttämättä aina ole mikään virallinen yhdistys tai joku, mutta se niin kuin naapurusto on tosi tiivis, mikä on aika harvinaista herkkua tänä päivänä. Niin kuin, joo, tai uskallan väittää, että se, siinä on sellaisia turvallisuutta ja tietyn tyyppistä, että kaikki tuntee naapurit ja porukalla liikutaan. Sosiaalinen media saat kiitosta siitä sinne suuntaan menee, on meidänkin suunnalta mennyt tapahtumista, kaivataan laajempaa tiedotusta niin perinteisellä jakelukanavilla, niin siihen totta kai kesällytys menee viikoittain, eikö hetkinen, ei tarvitse itse lehteelle, mutta kyllä viikoittain tapahtumista, mutta sosiaalinen media on meille selkeästi se niin kuin helpoin ja yleisin tapa tiedottaa tapahtumista ja muista, ja sitä pyritään tekemään mahdollisimman hyvin, mutta ihan kaikkia tapahtumia nyt yksittäin voidaan nostaa sinne, muuten ei muuta olisi kuin tapahtumia, mutta ainakin analytiikan perusteella se on semmoinen yleinen niin kuin hyvä asia tiedostaa on, että kunnan verkkosivujen yleisesti myös Vesilahden kävijämäärä on voimakkaasti laskenut. Irhan ja nyt laskee varmaan taas TE-palveluun, no meillä se ei niin paljon vaikuta sen, mutta kun kunnan palveluita on aika vähän enää viiksiä, tulee ruokalista ja tämän tyyppiä tuonne, mitä vetää, mutta se kunnan verkkosivu ei ole kauhean optimaalinen paikka niin kuin kävijämäärän pohjalta, niin sen takia panostetaan paljon tuonne sosiaalisen mediaan, missä tavoitetaan suurimmassa, ja nämä on niin kuin valintoja monesti. Hänkäystä tulisi vahvistaa, niin sitä testataan ja tehdään tänä vuonna iso kampanja, eli Metsämantereen asuinalueelle. En nyt muista, yli 1 000 000 näyttökertaa taisi tulla isolla markkinointikoneistolla silloin alkuvuoden aikana, ja se tuottaa tulosta, että monesti myös tämä niin kuin kunnan brändäys ja markkinointi on ihan hyvä, jos ei meidän omat kuntalaiset sitä näe. Että se on ihan tarkoituksenmukaista, että se kohdennetaan niin, että meidän mainokset ei Vesilahdella näy. Että jos sitten törmää Vesilahti-mainoksen, niin se ei tarkoita sitä, että en näkö mainostaisi. En tiimoilta monesti se kohdettuu muualle. Ja tähän liittyen, niin nyt justiin, se oli nyt yli huomenna sitten se lasten oikeuksien päivä taisi olla tällä viikolla, niin Vesilahti sai sen lapsiystävällinen kunta -tittelin tässä nyt, onko siitä nyt pari viikkoa tuli, niin se on se, millä me erotutaan vahvasti, niin kuin, vaikka totta kai me toivotaan kaiken ikäisiä muuttajia, niin kyllä se lapsiperheet on se meidän semmoinen iso tavallaan segmentti, mitä ne muuttajat on. Metsämantereella oikeastaan nyt niin, että siellä on kahta porukkaa, että siellä ne lapsiperheet, tai sitten pariskuntia, jolla joko ei ole lapsia enää, tai lapset on jo muuttanut pois. Niin
totta kai heitäkin toivotaan. Ikäihmisiä, senioreja meille muuttaa oman kokemuksen mukaan vähemmän johtuen siitä, että meidän asuntotuotanto on rajallista. Meillä on pääsääntöisesti omakotitaloja ja ehkä siinä vaiheessa ei enää halua ottaa omakotitaloa, vaan ehkä kaipaa enemmän sitten jotain kerrostaloa tai rivitaloa tai muuta pienempää. Ja sitten toisaalta se hetki, kun sitten vesilahtelainen tulee siihen pisteeseen, että toteaa, että nyt haluaisin myydä tämän oman taloni ja muuttaa johonkin muualle, niin sitten muuttaa helposti lempäälään, koska täällä ei tosiaan ole tarjontaa. Se on haaste. Mä otan tuosta rakentamisesta. Tuossa on moni sanonut, ja yksi valtuutettu, niin tavallaan hän on silloin tällöin aina valtuustossa, ja hän muuttaa nyt Viialaan taikka niin kuin Toijalaan. Niin justiin se siinä kanssa jutteli, että kun täytyisi niitä rivitaloja tai vuorotaloja saada, että harmittaa niin kamalasti, että joutuu lähteä. Mutta kuntahan sen päättää ja sitten kuinka on rahaa ja tietysti, että kuinka on tarvetta, että onko varaajia ja ostajia. Sehän on aina sen perusteet. Se on markkinasta kiinni, että kyllähän yhtiöt rakentaa, jos se saa kaikki myytyä, kaikki kämpät, mutta ja semmoista hetkeä ei enää varmasti tule, että kunta itse rakentaisi rivitaloa Vesilahteen. En jaksa uskoa, että semmoista näkymää olisi, että me otettaisiin kuntana niin iso taloudellinen riski kuntalaisten rahoilla, että me lähdettäisiin rakentamaan ihan kunnan toimesta. Myöskään meillähän ei ole vuokrataloyhtiötä, mitä monessa kunnassa on. Tässä kohtaa se on ehkä ihan onni, koska ne on yleensä aika taloudellisesti huonossa tilanteessa vuokrataloyhtiöt. Mutta mä näkisin niin, että sen tyyppinen ajatus, mitä myöskin valtuusto seminaarissa keväällä keskusteltiin, että jos tänne joku rakentaja on kiinnostunut rakentamaan rivitalon, niin kunnalla on valmius ostaa 1-2 osaketta, jos se mahdollistaa sen hankkeen. Että kyllä me sitä sitten siihen kohtaan esitetään, mutta nyt ei ole, johtuen markkinatilanteesta ja rakennusalan vaikeista suhdanteista, niin nyt ei hirveästi ole ollut sitä rakentajaa tarjolla. Joo, en mä sitä tarkoitakaan, mutta meinaan, että tässä tulevaisuutta varten. Niin, kyllä. Lapsiperheiden mukana voisi tulla myös ikäihmisiä. Nimenomaan. Mutta niin. Ei ole asuntoja. Kyllä, niin. Se on ihan selkeä. Sen takia just niin. Semmoinen niin kuin toivehan meillä on, että tulevaisuudessa totta kai, että omakotitalotontit menee kaupaksi, mutta että myöskin saataisiin rakennettua meidän kaavoitetut tontit tuosta sale- ja kirjaston luota esimerkiksi. Siinä on rivitalo, kerrostalo potentiaalia on niin. Olemassa valmiissa kaavassa. Niin. Se on markkinaehtoinen ja kaikki on lukenut uutisissa tämän hetken rakentamisen tilanteen. Nyt on korot on vähän lähtenyt jo alaspäin ja muuta, mutta se on hidasta kehittämistä ja oikeastaan kysyntä vastaan siihen, että rakennuttaja ottaa sen riskin siihen. Yleinen kehitys ja ilmapiiri tähän loppuun ehkä, että sellaista maaseutumiljöitä ja sitä maaseutumaisuutta toivotaan, että se säilytetään ja siihen tehdään. Toki se niin kuin, että rakentamiseen, maltillisuuteen ja tämmöiseen kaavoitukseen, niin tänä päivänä niin on, että isommat talotehtaat tuottaa varmaan 95% niin kuin taloista, eli muuttovalmiin tai viittavalle taloja tulee, ja niiden trendien mukaan mennään, mikä nämä ne sanelee kastelit ja muut, totta kai me kaavoituksella voidaan sitä tehdä, mutta Vesilahden vahvuus on myös se, että ne on helppo rakentaa. Helppo nyt on niin kuin sillain heittomerkeissä, mutta juurikin se, että kauhean tarkkoja määräyksiä ja muuta ei tehdä, että pääsee toteuttamaan. Ylien kehittämistä, no siihen Mikko vastasikin oikeastaan, että se on niin kuin asukkaista lähtevää kehitystä, totta kai kunta niissä mukana on sitten sen tiimoilta ja sitten yleinen siistöys ja luonnon viihtyvyyden tai niin kuin luonnon ja viihtyvyyden huomioon, niin tuohon pistän on panostuksia, mutta sekin on tämmöisiä, että se varmaan ikinä voi olla riittävän hyvällä tasolla, että sen tiimoilta kyllä tämmöinen yleinen nosto. Mä en muista, jääkö mulle vielä sinne jotain. Ei ole, sitten seuraavaan, kiitos. Joo, toi kylien kehittäminen on sen tyyppinen, että kyllä Vesilahti edelleenkin on kyliensä summa ja kaikkien kylien elinvoimaa pyritään edistämään, mutta tietysti silloin kun ihan puhtaasti palvelua mietitään, niin silloin se perustuu siihen, että siellä on tarpeeksi porukkaa, että sen takia suurimmat satsaukset tulee kirkonkylälle. Esimerkiksi Narvaan on nyt tänäkin vuonna satsattu hyvin ristiverä ja remontti oli niin kuin hyvä panostus sinne. Koskenkylä taas jää sitten pikkusen jälkeen ja sitten nämä meidän muut 5 kylää jää taas sitten siitä, koska siellä ei ole niin paljon väkeä ja toisaalta siellä ei kunnan niitä toimipisteitä palveluja juurikaan ole. Että näin se menee
kaikkialla muuallakin, mutta se on niin hieno asia mun mielestä, että meillä kuitenkin on selkeästi kaksi kylää, jossa on enemmänkin palveluja, ja myöskin Koskenkylässäkin on kuitenkin tällä hetkellä esimerkiksi taas kahvilaravintola, josta saa lounasta ja niin edelleen, että niin kuin ihan on muitakin palveluita kuin vain kunnan palvelut tarjolla. Joo, mutta se oli tällä kertaa tosiaan meidän asukaskysely. Ja siitä, jos herää vielä lisäkysymyksiä ja muuta, niin saa laittaa viestiä, niin sitten katsotaan vastauksia. Ihmiset jaotettu niin kuin eri ryhmiin, ei niin, niin kuin yleisesti ottaen on yli 65-vuotiaat. Aina, että se on tärkeää. Kiitos. Mikko, meinas laittaa tällainen tasapainotuksen aika kapeella. Alatko suolata? Alan suolaamaan. Tässä oppii konkarjon. Pistäkää vain 65-vuotiaat ja yli samaan ryhmään, mutta laittakaa sitten 40-vuotiaita nuoremmat kanssa. 50 silloin, 50 alle tai 50 yli, olisiko se niin kuin kahteen paljon? Kyllä. Kyllä. Sitten jatketaan ja siirrytään tuonne tasapainotuskyselyn suuntaan. Ja Timo sitä katsoo, että meillä näkyy esitys siellä. No niin. Hyvä. Toinen kysely ei onneksi mennyt ihan päällekkäin. Meillä on tässä ollut useampikin kysely, että oli tosiaan asukaskysely silloin aukisasta. Ja sitten tässä syksyllä oli tämän tasapainotuskyselyä ennen, oli oppilaiden vanhemmille kyselyä koulupuolta. Ja niitä ei tässä nyt esitellä niitä tuloksia, mutta meidän opetus sai erittäin hyvää palautetta ja erittäin vahvat tulokset siinä kyselyssä, että siinä voi kyllä sanoa, että palvelun laatu on hyvää ja siihen ovat vanhemmat tyytyväisiä. Se on positiivinen tilanne. Totta kai aina on haasteita, niin kuin jokaisessa paikassa. Koulumaailmassa on omat haasteensa, vaikka kuinka hyvää työtä tehtäisiin, aina on jonkun verran sitä kiusaamista ja muuta, mutta pyritään niitä kitkemään ja ratkaisemaan asioita. Ja siinä tulos oli hyvä. Tasapainotuskysely tosiaan vastauksia 194 kappaletta. Ja faktuaalisesti vastauksia ei tosiaan yli 200, mutta osa sieltä jouduttiin jättämään pois, koska niissä ei ollut mitään sisältöä. Mutta vastauksia 194 kappaletta, eli enemmän kuin asukaskyselyssä. Itse olin erittäin tyytyväinen tähän määrään. Ajattelin, että ei meisi yli 100, mutta mei melkein 200. Silleen positiivinen tulos kyllä. Kyselyhän oli radio sähköisesti, mutta myös sitten kirjastolla ja ristiveräjässä oli paperiversioita ja molemmista niitä paperilappujakin jonkun verran tuli. Olisiko tullut paperilla vastauksia yhteensä joku 15 ehkä? Joo, sitten ensimmäinen kysymys siellä oli vähän taustatietoja, että oletko kuntalainen työntekijä, luottamushenkilö, kausiasukas tai muuten asiasta kiinnostunut. Jokuhan voi olla tietysti kaikkia näitä, koska siinä sai vastata useamman vaihtoehdon, että jos sattuu olemaan niin, että asuu kunnassa, on kunnalla töissä, on luottamushenkilönä ja on mökkikin kunnassa ja muutakin on kiinnostunut, niin voi vastata kaikkiin kyllä. Mutta tässä kohtaa niin pääsääntöisesti ihmiset valitsevat vain yhden vaihtoehdon. Kuntalaisia 155, kunnan työntekijöitä 43, mikä tarkoittaa, että kun meillä on sellainen paristaa työntekijää, niin joka viides työntekijä on vastannut, mikä on erittäin hyvä prosentti työntekijäkyselyissä. Luottamushenkilöitä vain 3 vastaajaa, mutta ehkä tässä luottamushenkilöitä ajatteli, että he vaikuttavat sitten siellä päätöksenteon kautta, että olisin ehkä toivonut enemmän vastauksia luottamushenkilöitä. Kausiasukkaita muutama ja sitten muutama muuten asiasta kiinnostunut. Ikäjakauma on vähän samantyyppinen kuin tuossa asukaskyselyssä, että tuo työikäisten osuus siinä nousee merkittävästi. Tämän tyyppisiin kyselyihin usein vastaa perheiden äidit tyyppisesti, että työikäiset naiset on se suurin vastaajoukko. Mutta sitten tuolla on toi alle 18-vuotiaita muutama vastaaja, sitten taas 61-75 ja 75, sielläkin vastauksia on tullut. Tästä näkyy sitten se, että tosiaan 2/3 vastaajista on naisia, eli näitä työikäisiä naisia pääosin. Ja sitten on aluejako. Tässä päädyttiin siihen, että laitettiin kaikki nämä meidän viralliset 8 kylää tähän vastausvaihtoehdoksi. Ja kaikista kylistä on saatu vastauksia, myöskin Riehusta on tullut vastaus, niin se
näyttää sitä, että joka paikassa on huomioitu tämä kysely. Seuraava sivulla onkin sitten, että prosentuaalisesti, että minkälainen prosentti minkäkin kyllä vastaajista on tähän vastannut, ja kun Riehussa on yksi vastaaja, niin se on 3% kyläläisistä on jo vastannut siinä vaiheessa, että siellä on sen verran vähän väkeä nykyään. Onko meillä kaikista pienin Palho-Vakkalassa suurin vastausprosentti suhteessa kylän asukkaisiin, ja kokonaisprosentti oli muistaakseni joku 4,3 vastausprosentti, että ihan kohtuullinen. Sitten siellä oli tämmöinen järjestämiskohta, mihin piti rankata talouden tasapainottamiskeinot parhaaseen järjestykseen omasta mielestään. Ja nämä tietysti voisi sisältää monenlaisia asioita. Tehostamistoimenpiteethän voi tarkoittaa hyvin laajasti erilaisia asioita, digitalisaatiota tai hallinnon keventämistä tai jotain muuta. Ja siinä kyselyssä olin lyhyesti koittanut avata, mitä nämä asiat voi tarkoittaa, mutta tietysti ei ollut mahdollista nyt kirjoittaa auki ihan kaikkia asiatoimenpiteitä, mutta siitä sai varmasti jonkinlaisen kuvan sitä asiasta. Kärjessä on yhteistyö muiden kuntien kanssa ja tehostamistoimenpiteet, eli koettiin sitä, että yhteistyössä muiden kuntien kanssa voitaisiin saada kustannuksia ehkä alemmas, ja tehostamistoimenpiteessä taas sitä, että voitaisiin toimintaa tehostaa joko vähentämällä henkilökuntaa resurssia tai sitten muuten hyödyntämällä nykyaikaisia välineitä tehokkaammin. Sitten investointien laskeminen, omaisuuden myynti oli seuraavina ehkä semmoisia turvallisia keskitason vaihtoehtoja, että omaisuutta voi myydä, jos sitä on mitä myydä tyyppisesti. Investointitason laskemiseen, niin tuolla on sitten sanallisessa kohdissa ehkä vähän enemmän kommenttia siihen. Vähemmän yllättäen hintojen korottaminen, verojen korottaminen ja palveluiden leikkaukset eivät olleet suosiossa. Tosin vastaukset sitten kyllä keskenänsä poikkesi toisistaan, ja tässäkin se kyllä, että minkä ikäisiä ihmisiä, niin se vaikutti jonkun verran tähän, että miten näitä rankattiin. Ja kyllä siellä sellaisiakin vastauksia oli, jossa palveluiden leikkaus oli ykkösvaihtoehtona talouden tasapainottamiseen. Että karsitaan palveluita, vähennetään kouluja ja tämän tyyppisiä vastauksia myöskin tuli. Että omaisuuden myynti, niin paljonko kunnalla on omaisuutta, jota voi ajatella, että se edes teoriassa voisi myydä? No, onko sillä merkitystä? Sillä on talouden tai omaisuuden myyntihän ei ole tavallaan niin kuin tasapainottamistoimenpide. Sillä voidaan yksittäisenä vuonna tehdä tulosta. Totta kai, jos sä luot kiinteistöstä, niin ylläpitokulut lähtee. Että se on tavallaan tasapainottamisteko. Mutta semmoisia kiinteistöjä, jotka voitaisiin puhtaasti myydä, jos ei ole kunnan lakisääteistä toimintaa, niin ei ole kauhean montaa. Ehkä 5 voisi olla. Ja sitten muuten omaisuushan on käytännössä katsoen maahan sidottu, eli kyllähän me kunnan kaikki metsät voitaisiin myydä, mutta ei se nyt ole mitenkään järkevää. Mutta kyllähän semmoisia kuntia on, jotka on myynyt omaisuuttansa joko osakkeitansa, no meillä ei ole niitä, tai sitten, mikä se on, Rääkkyläkö se on, missä oli tämä kollegana kunnanjohtaja, joka joutui vähän ikävään, tai oli käynyt vähän härskiä keskustelua tuolla Twitterin puolella, niin heidän kuntansa teki semmoisen ratkaisun, että taisivat myydä kaikki kunnan metsät, että pääsivät ylijäämäiseen tulokseen jossain pari vuotta sitten, että ei tullut valtio tekemään selvityksiä. Kyllä vähän huono asia. Joo, ja Mikkelin kaupunkihan teki niin, että Mikkeli oli jyrkästi miinuksella, myivät puolet sähköyhtiöstä, se pääsivät plussalle, mutta ei se ole kovin kestävää, jos ei tehdä sinne käyttötalouteen mitään säästöä, niin se kuluttaa sen kaiken myyntivoiton sitten vähän ajan päästä pois. Joo, Oulussa ja päiväkirjassa on tavallaan ne isoimmat halliset myyntiä, että ei oikein voi myydä. Ja sitten eihän niin kuin terveyskeskus on varmaan isoin niin kuin yksittäinen arvo, jota ajatellaan niin myyntiarvollisesti, mutta ei tapa halutaan myyntiä tehdä. Kyllä. Aika vähissä on kiinteistöt, että allekirjoittaneille pitäisi vähän antaa boostia tonttimyyntiin, että tonttia löytyy vielä se, mitä myytävä. Kyllä, joo. No sitten siellä oli avoimia kohtia. Ensimmäisenä oli ehdotuksia säästötoimenpiteiksi, ja tässä on sitten koontia vähän, mitä teemoja siellä on noussut. Näissä avoimissa oli semmoista 80 vastausta, että vähän alle puolet vastaajista jätti näihin avoimiin jotain kommentteja. Henkilöstön vähentäminen ja tehostaminen oli semmoinen selkeä teema, mikä sieltä nousi. Ajateltiin, että tehokkuutta, työtehtävien priorisointia, hallinnon keventämistä, sitä esitetään. Tämä on tämmöinen aika perinteinen malli, kun
suomalaisista kysytään, mistä pitää säästää, niin vähemmän johtajia ja päälliköitä ja hallintoa. Se on semmoinen perusajatus. Ja totta kai se on ihan hyväkin käydä sitä läpi, mutta tietysti jossain kohtaa tulee raja vastaan, että paljonko tarvitaan porukkaa, että pystyy pakolliset hommat hoitaa. Monesti ajatellaan, että lakisääteiset palvelut on niitä kouluja ja varhaiskasvusta, mutta kunnallahan on valtava määrä lakisääteisiä asioita, mitkä hoidetaan siellä kunnanvirastolla, mitkä ei välttämättä kuntalaisille kauheasti näy, mutta niihinkin tarvii jonkun kuitenkin hoitamaan ne. Henkilöstöasiassa, niin muutamassa yhteydessä tehnyt sellaisen kysymyksen, että kun viime vuosien aikana niin kunnan henkilöstö on kasvanut aivan eri tahtia kuin kunnan väkiluku. Ja mä ymmärrän sen, että väkiluku jollain tavalla pitäisi kuvata sitä henkilöstön kasvuakin, niin siinä jotain on tapahtunut. On siinä tapahtunut kasvua ihan selkeätä, osittain sen takia, että maailma on muuttunut ja tehtäviä on tullut ja on haluttu tiettyihin ansioihin panostaa, mutta ei se tosiaan ole korreloinut siihen väkiluvun kasvuun, että kyllä meillä työntekijöitä, jos laitetaan vaikka 10 vuotta taaksepäin, niin on niin kuin merkittävästi enemmän niin kuin hallinnossa, toisaalta myöskin täällä koulumaailmassa, että kun siellä yhä enemmän on niitä oppimishaasteita ja muita, niin yhä enemmän tarvitaan sitä tukea antavaa porukkaa. Että jos aikaisemmin pärjättiin, että melkein pelkillä opettajilla muutama ohjaaja sinne sekaan, niin nyt on sitten kaikkea muuta sitä tukiporukkaa. Että kyllä meillä niin kuin kunnan kokoon nähden niin on resursseja oikeastaan kaikilla toimialoilla aika hyvin. Että kyllähän sitä joudutaan arvioimaan sitten, että mikä on niin kuin tarpeeksi, mikä on liikaa ja voiko sitä myydä jollekin muulle ja niin edelleen. Että kyllä nämä kaikki asiat pitää pohtia. Tuohon ehkä säätöön se myös. Aikajännettävillä tarkastelee, että kuinka nopeasti uusi henkilöstö pystyy tuottamaan vaikka kaavoitukseen ja tonttimyyntiin tavaraa, että se kaavan prosessi, valmistuminen on 5 vuotta noin karkeasti, niin se, että kuinka nopeasti heijastuu vaikka väkiluku, mutta ymmärrän toki sen, että tuossa tuo eläkeikäisten työsuhteiden purku, niitä meillä ei käytössä sen merkittävästi ole, se ei ole mikään faktori. Päällekkäisten virkojen lakkauttaminen, niin tätäkään meillä ei käytännössä katseen ole, että vaikka kunnan työntekijäjoukko on kasvanutkaan, niin semmoisia, että ihmiset tekisi samaa asiaa, useampi henkilö, niitä ei juurikaan ole kyllä, että kyllä meillä on nyt ihan joka hommaan on se yksi tekijä, sitten kun se lähtee, niin sitten joudutaan arvioimaan, mitä tehdään. Investointi ja kulujen karsiminen siellä, ehkä keskustelua käytiin siitä, että osa vastaajista ajatteli, että nyt pitäisi lopettaa uusien asuinalueiden rakentaminen, lopettaa kunnan väkiluvun kasvu ja tyytyä siihen, että meillä on tämän porukkaa ja palvella heitä, jotka kunnassa on. Tämä oli ajatus, jotka osa nosti, ja se on tietysti ihan perusteltu ajatus siinä mielessä, että totta kai, jotka nyt asuu kunnassa, haluavat, että heille on kaikki palvelut olemassa, mutta toisaalta meillä valtuuston linjaus on se, että kunta haluaa kasvaa ja kehittyä ja sitä kautta saada sitä elinvoimaa. Ja se tarkoittaa sitä, että pitää rakentaa myöskin niitä uusia alueita. Kyllä. Mä olen seurannut tätä Vesilahden kunnan politiikkaa aika tarkasti ja monen vuoden aikana. Ja Vesilahdessa on ollut justiin tämä tyypillinen heijausliike, että silloin kun ollaan saatu alkaa kaavoitettu ja saadaan uusia ihmisiä ja ne muuttaa tänne kuntaa, niin vähän ajan päästä haetaan sitä jarrupoljenta, että saadaan jarrua päälle. Sitä ei saa ikinä alkaa käyttää. Vaan äärimmäisissä tapauksissa niitä kannattaa käyttää. Jos kaikki alkaa tietää sen, että ei toi, kun se 3-4 vuotta tehdään sitä ja painetaan poljen pohjaan taas ja otetaan jarruttaa, niin ei se mun mielestä oikein ole hyvä. Ei se oikein vetele mun mielestä. Että ihan oikein mennä sillä lailla, että kaavoitetaan ja kaikista paras on aika sillä, että se kaavoitus tehdään päätien varrelle, ettei ole mihinkään sivukulmille vedetä ja isketä rahaa sinne. Se on äärettömän huono ja sinne vaaditaan sitten vähän ajan päästä kaikki kunnallistekniikan tiet ja se on sitten 1-2 miljoonaa. Me ollaan konkurssissa. Joo, kyllähän tosiaan kasvua jos haetaan, niin se vaatii, että investointeja pitää tehdä, mutta tosiaan pitää miettiä, mihin niitä kannattaa tehdä ja niin. Hallittua kasvua. Käytännössä katsoen meillä hallittu kasvu tarkoittaa sitä, että väkiluku nousisi 1-2% vuodessa, että jos se lähtee paljon sen ylittäen, niin sitten ei välttämättä tahdo pysyä palvelut perässä. Nyt toki on se tilanne, että tällä hetkellä kouluihin ja varhaiskasvatukseen alkaa
pienten ikäluokkien johdosta tulee väljyyttä, jolloin olisi mahdollista ottaa enemmänkin niitä perheitä vastaan, mutta silloin kun oli näitä vuosia, että Vesilahteen tuli yksittäisenä vuosina vaikka 6% väkiluvun kasvu niin kuin vuodessa, niin se oli liikaa, se on ihan fakta, mutta se on sitä nyt siinä kohtaa jotenkin pystyä tasapainottamaan, mutta ei se ole helppo ratkaisu missään kohtaa mitä tehdä. Joo, infrarakentamisen tehostaminen tosiaan, että kun meillä hankkeita on, niin siihen tehokkuutta, kiinteiden kulujen karsimista. Sitten yhteistyö muiden kuntien kanssa oli tosiaan vahva teema ja myöskin siellä toivelistan kärjessä, että tehtäisiin yhteistyötä muiden kuntien kanssa. Ja sitähän tehdäänkin paljon. Meillä on tässä Tampereen seudulla varsinkin niin tosi tiivis yhteistyö, mutta toisaalta emme käännä selkäämme Sastamalaan tai Akaaseen tai Urjalaan. Me olemme kaikkien rajanaapurin kanssa valmiita tekemään yhteistyötä, jos järkeviä kanavia siihen löytyy. Vastauksessa nostettiin esiin myöskin kuntaliitokset yhteistyön. En tiedä, onko enää yhteistyötä, mutta ultimaattisena versiona, että pitäisi alkaa keskustelemaan kuntaliitoksista. Ja tässä puhuttiin juurikin Lempäälästä, ei muista, vaan että esityksiä tuli siitä, että pitäisi tehdä kuntaliitos Lempäälän kanssa. No tietysti mulla on jonkunlainen, ei missään nimessä. Me ollaan takahikiä sen jälkeen. Tässä on ollut selviä esimerkkejä, joita kuntalaiset on suurimmaksi osassa, on varmasti 80-90% menee, ei missään nimessä. Silloin me kaivetaan jo ihan suotta oma hautamme. Mä olen täysin samaa mieltä sun kanssa, eikä tässä taloustilanteessa meillä ole mitään tarvetta lähteä kuntaliitosta selvittämään. Meidän talous ei ole niin huonossa tilanteessa. Kyllä se fakta, että kuntaliitoksia kun Suomessa tehty, niin kyllä pääsääntöisesti se pienempi kunta, joka liitetään toiseen, niin aina se häviää siinä, että vaikka hallinto saataisiin kevennettyä, niin samalla ne palvelutkin siellä sitten rapautuu. Se on vaan pelin henki, miten kuntaliitokset toimii ja sen jokainen päättäjäkin tiedostaa, että näin se tulee sitten menemään. Että kuntaliitoskeskustelu on sinänsä ihan ok, että se nostetaan esiin, mutta tässä kohtaa se ei ole meidän osalta mitenkään kovin relevantti keskustelu. Joo, sitten tuo kuntien välinen yhteistyö ohjelmistohankinnossa tuolla nousi, ehkä vastaaja ei tiennyt sitä, mutta meillähän on Tampereen seudulla erittäin laaja ohjelmistoyhteistyö, että meillä on käytössä katsoen melkein kaikki jo kilpailuttu yhdessä, niin ei ehkä sitä pysty kauheasti enää syventämään. Palveluiden ulkoistaminen, se nostettiin esiin, esimerkiksi kiinteistön hoito, viheralueiden hoito, palveluiden osto ulkopuolta, näitä teemoja nostettiin. Totta kai niitä arvioidaan aina, että mikä on niin kustannustehokasta, mutta kun katsoo sitten esimerkiksi vaikka sivistyspalveluiden tilakustannuksia kuntavertailussa, niin Vesilahdessa yleensä aina halvimmat tilat, johtuen siitä, että meidän kiinteistöhuolto on taloudellisesti tehokasta. Totta kai siellä on myöskin rajalliset resurssit, että kaikkien ei venytä heti, mutta meidän kiinteistöhoito on aika tosiaan taloudellisesti hoidettu kyllä, että en ehkä näe siinä ulkoistamissa kauheasti potentiaalia. Sitten maanhankinnan ja kaavoituksen järjestäminen. Täällä palattiin vähän siihen, että ei pitäisi hankkia maata eikä pitäisi rakentaa niitä uusia asuinalueita. Tämä oli osan näkemys. Tonttien myynnin ja kaavoituksen ulkoistaminen, eli että ulkopuolta hankittaisiin sekä kaavoitus että myöskin se tonttien myynti. Sinänsä meidän tonttimyynti vetää hyvin. Timolle siitä kunniaa, että meillä metsämantele vetää hyvin. Ja tällä hetkellä kaavoitus on meidän omana työnä. Sehän on vaihdellut vuosien aikana. Välillä meillä oli Urjalan kanssa yhteistyötä ja välillä on ollut johonkin muuhun suuntaan yhteistyötä, mutta tällä hetkellä meillä on oma kaavoittaja. Se, miten kaavoitus kunnissa järjestetään, riippuu aika paljon siitä myöskin, mitkä on vaihtoehdot, että moneen kuntaan ei saada tekijää, jolloin se jonkinnäköinen yhteistyö tai jopa suora ostopalvelu niin on mahdollista. Meillä tässä kohtaa on oma kaavoittaja ja sillä mennään toistaiseksi. Joo. Meidän talousalue on tämmöisessä kaavoittajan yhteistoiminnassa, joka on sellaista, joka on Vesilahteen seutukaavassa tai jossain tämmöisessä. Eli tuosta ohjailua ikään kuin tuolla Tampereen suunnan. Joo, kyllä. No, Pohjallahan on maakuntakaava, mikä tulee kaikkiin kuntiin, se on siellä pohjalla. Sitten meillä on tämä, onko se seudullinen kehityskuva vai mikä se on se niin kuin seudun tämmöinen näkymä siitä, että mihin suuntaan kehitystä voisi mennä. Meillä on totta kai se siellä pohjalla ja sitten siihen päälle on kunnan oma
omat visiot vielä, että kyllä siinä monta tekijää, jotka ohjaa sitä kaaotusta. Totta kai se ei se, niin kuin se seudullinen kehityskuva, se ei meitä niin kuin sidon niin tiukasti, mutta totta kai me pyritään näkemään sen hyöty. Maakuntakaava sitoo kyllä kuntaa tiettyyn pisteeseen asti siellä taustalla, ja siellä määritellään muun muassa näitä voimalinjoja ja muuta, jotka on taas sitten teollisuuden tai muun kannalta aika olennaisia. Kyllä. Mutta joo, on, kaavoitus on niin kuin aika monipuolinen ja on sitten harvittu paketti, että siinä on paljon asioita, mitä pitää ottaa huomioon. Sitten meillä on tietysti vielä kaavoitukselta se, että suuri osa Vesilahdesta on tätä kulttuurimaisemapeltoa, niin se aiheuttaa myöskin oman haasteensa, että se rajoittaa kaavoittamista jonkun verran. No sitten tulojen lisäämiseksi ehdotuksia, ja täällä yritysten houkutteleminen on selkeä teema. Meillä valitettavasti kunnan kokoon nähden on erittäin heikko yhteisövero. Meillä ei ole täällä yrityksiä, varsinkaan semmoisia isosti työllistäviä yrityksiä, ei juurikaan ole. Vesilahdessa ei ole semmoista historiaa. Tämä on ollut maaseutu, maanviljelypitejä. Tänne ei ole tehtaita koskaan perustettu. Ja se tavallaan puute meillä on, että on yritystoimintaa vähän. Ei se tietenkään se, että yritystoiminta kehittyy ja yhteisövero nousee, ei tarkoita sitä, että tänne pitäisi tehtaita rakentaa. Yksittäinen IT-firma, jolla on vain toimistoja ja tietokoneita, voi tehdä miljoonien tulosta, mutta meillä ei niitä, tällä hetkellä niitä semmoisia yrityksiä ole, että meillä on hyviä yrityksiä, mutta määrällisesti vähän. Se on haaste. Ja pyritään yrityksiä houkuttelemaan, kyllä olen yritysystävällinen ja lähellä sitä yrittäjää, mutta semmoista yritykset, jotka tarvitsisi henkilökuntaa, niin heille rupeaa olemaan niin, että Vesilahti rupeaa olemaan jo liian kaukana, valitettavasti. Että 30 kilometriä kaupungista, niin se oli jo liian kaukana joillekin yrityksille, ja se on haaste, mitä meidän pitää koittaa takata. Toinen haaste on se, että meillä ei ole tällä hetkellä sitä voimalinjaa, ei mene tästä Vesilahden läpi, se rajoittaa tiettyä yritystoimintaa aika nopeasti. Maakuntakaavassa nyt, tai vaihemaakuntakaavassa on voimalinja piirretty, joka voisi Vesilahteenkin osua. Katsotaan, että onko se tulevaisuus täällä, mutta tällä hetkellä sitä ei ole. Myöskin vetyä jossain vaiheessa voisi tulla meidänkin nurkille. Katsotaan, tuleeko. Siinä on jotain potentiaalia siinäkin asiassa. Matkailu- ja tapahtumaliiketoiminta siellä nostettiin esiin. Tällä hetkellähän meillä on Laukon kartanon kautta erittäin vahvaa tapahtumaliiketoimintaa, mutta se, että se Laukon imu saataisiin hyödynnettyä muillekin paikallisille yrityksille, se on ehkä se haaste. Ukianhovin kaava on nyt hallinto-oikeudessa. Siellä toivottavasti saadaan majoituspalveluja kehitettyä, kun saadaan aikanaan sitten oikeuden päätöksen siitä, että kaava on lainvoimainen. Kiinteistöjen ja tonttien myynti. Tarpeettomista kiinteistöistä luopumista nostettiin esiin, ja maa-alueita myöskin niiden myyntiä. Tästä me puhuttiinkin tästä teemasta, että meillä ei niitä merkittävästi ole, mutta totta kai ne, mitkä on, niin kammataan läpi ja katsotaan, onko järkeä luopua jostain. Tonttien aktiivista myyntiä, sitä tehdään, kaavoitusta myöskin. Ja hintojen tarkistamista kysynnän lisäämiseksi. Tällä hetkellä meillä metsämantereella kysyntä on kovaa, 30 euroa neliö. Ei ole syytä laskea hintaa, jos se tälläkin hinnalla menee. Sitten taas, kun tullaan kauemmas Lempäälän rajasta, niin sit pitää miettiä, kun aikana saadaan Suomelan tonttia myyntiin, niin katsotaan, mikä niiden hintataso on. Ja sitten kun mennään esimerkiksi Narvaan, tai meillä tällä hetkellä Narvassa huutokaupassa tonttia tonnin lähtöhinnalla, hinta määrittyy siitä, että mikä on etäisyys Tampereelle, ja kysyntä on markkinan mukaan, näin se menee. Mutta Narvan toinen tontti, niin siitä on tarjous kuitenkin. Se kannattaa myydä sillä tonnillakin, jos joku sen ostaa ja rakentaa talon. Joo, verot ja maksut. Ehdotuksessa mainittiin verojen ja maksujen korottaminen, kiinteistövero, kuntosalimaksu, palvelujen hintojen korottamiset tuotiin esiin. Asukkaiden houkutteleminen, edulliset tontit, paremmat palvelut, markkinoiman kunnan vahvuuksia, lapsiystävällisyys ja niin edelleen. Asukkaitahan me pyritään houkuttelemaan, niin kuin oli puhetta, että meillä on kasvutavoite, että 1-2% kasvettaisiin maltillisesti, ja tarkoittaa sitä, että meille tulisi sellainen 50 henkeä joka vuosi lisää. Tänä vuonna ollaan siellä 30 ujakoilla varmaan. Joo, on ollut vähän enemmänkin, olisiko 40 jo. Joo, mutta tätä, aika lähellä sitä prosenttia varmaan vuoden lopussa voidaan olla. Katsotaan. Joo, aika lähellä. Katsotaan, miten käy. Meillä ehkä tuohon niin väkikuntoistaan välillä uutista näyttää, vaikka isoja kasvupontsuja jossain Tampereella tai jossain muualla, niin siinä on niin opiskelijat, kun lähtee, niin se on iso nippu. Ja sitten meillä, kun on yksittäisiä omakotitaloja valmistunut, niin tasasta se kasvu, että mennään jonnekin
isompiin kehyskuntiin, niin kun ne kerrostalo tulee, niin ne voi muuttaa, ei nyt ehkä päivässä, mutta voi koko kerrostalle talollinen ihmisiä muuttaa. On myös meillä se käyrä on paljon tosiaan kuin kyllä joo, meille kun muuttaa yksi lapsiperhe, niin sitten viisarit värähtää, kun toisilla se ei vaikuta mihinkään. Että se on, ja siinä on kyllä semmoinen pieni ero. Että. Ja kyllähän se tuossa, meillähän oli keväällä vahvaa kasvua, oltiin hyvinkin korkealla käyrissä. Sitten kesällä, kun opiskelijat muutti pois, niin se pudotti ja nyt ollaan taas noustu, kun pari lapsiperhettä muutti tänne. Että se on semmoista se meidän sahaaminen. Ja eikä tietysti niitä niinku sitä väkilukua tai kasvuprosenttia nyt kannata niinku oireellisesti tuijottaakaan, vaan ajatus on se, että jos meillä kauppa käy sekä taloja että tonttia, niin se on se hyvä lähtökohta, että se, jos yksittäinen ihminen muuttaa sisään tai ulos, niin se on niin paljon kiinni sitä, että minkälainen ihminen muuttaa sisään tai ulos, että tota, opiskelijat kun muuttaa pois, niin verotuloja siinä kohtaa ei kauheasti menetä, koska ei veroja maksakaan. Toivottavasti muuttavat takaisin 10 vuoden päästä, niin sitten se on se parempi lähtökohta. Sitten muita ehdotuksia oli palveluiden aukioloaikojen lyhentäminen. En ehkä saanut ihan kiinni, mitä sen tarkoittaa, onko kunnanvirasto perjantaisin kiinni tai jotain muuta. Periaatteessa voi olla loma-asuntojen muuttaminen vakituisiksi asunnoiksi. Tämä on semmoinen kova ikuinen keskusteluaihe täällä ja tota, siinä nyt ensi viikon hallituksessa taisi olla niitä periaatteita nyt käsittelyssä tämän asian suhteen. Kunnan palveluiden myynti naapurikuntiin, sitä totta kai tehdään, jos meillä on resursseja, mitä myydä, niin selvitetään. Tietysti jonkun pitää myöskin ostaa, että ei pelkästään voi myydä, että pitää olla ostajakin siellä. Sitten viimeisenä oli vapaa sana. Siellä, jos äskeisellä dialla mainittiin se, että veroja voisi ehkä korottaa, niin kyllä se yleisemmin jyrkkä kanta oli, että veroja ei saa korottaa, koska ne johtaa, korotukset johtaa negatiivisiin vaikutuksiin kuntalaisten talouteen ja kunnan vetovoimaan. Ja, se, jos yksittäinen kunta säätää veroa hiukan ylös alas, niin sillä ei välttämättä ole vielä valtavaa merkitystä, mutta sitten jos muutokset on isoja ja ruvetaan olemaan siellä niin kuin merkittävästi keskiarvon yläpuolella, niin kyllähän se on haastavaa. Vesilaiset tällä hetkellä, valtuusto viime kohdalla päätti, että ensi vuonnakin 9,3, mikä on seudullisesti korkea veroäyri, että jos sitä jyrkästi lähteisi nostamaan, niin sitten ruvettaisiin nousemaan ihan valtakunnallisesti jo sinne kärkiosastolle. Mutta totta kai se joka vuosi pitää arvioida, mihin se pitää ja kannattaa asettaa. Kangasalan kaupunki ihan viime vuonna päätti, eikä se korottaa ihan täydellä prosentilla sitä veroosa tälle vuodelle, että se oli aika napakka ja moni muukin kunta on tehnyt tosi kovia korotuksia, mutta tota, se ehkä kertoo tästä nykytilanteesta, että kuntien tilanne on haastava, jolloin veronkorotuksiakin joudutaan tosissaan pohtimaan. Palveluiden laatu. Vastaajat arvosti kunnan tarjoamia palveluita, toivoo, että palvelun laatu säilyy säästötoimenpiteistä huolimatta. Lapsiperheiden palveluita erityisesti mainittiin, että ne on tota, laadukkaita ja ne koettiin tärkeäksi ja toivottiin, että niistä ei merkittävästi leikattaisi. Vaikka nyt ollaankin tekemässä talouden tasapainotusta, niin kunnan taloudenhoitoa kiiteltiin kuitenkin se, että tällä hetkellä olosuhteet, mitkä aiheuttaa tasapainotustarpeen, ei ole sinänsä kunnasta itsestään niin kauheasti kiinni, vaan näistä kaikista valtion toimenpiteistä, sote-uudistus, TE-uudistus ja sitten ikävät meistä täysin riippumattomat Ukrainan sota tai korona tai muut tekijät, jotka on talouteen vaikuttanut, niin niillähän ei isossa kuvassa mahdeta mitään. Kunnan pitää pyrkiä sopeutumaan siihen toimintaympäristöön, mikä on kulloinkin vallassa ja nyt tässä kohtaa tarkoittaa, että meidän pitää taloutta kammata läpi. Avoimuus ja yhteisöllisyys, kunnan avoimuutta kiiteltiin sitä, että kuntalaisia kuullaan, kiiteltiin paljon sitä, että tämmöinen kysely on järjestetty, sieltä tuli paljon positiivista palautetta. Yhteisöllisyyden lisäämistä pidetään tärkeänä tämmöisenä haastavina aikoina sekä kunnalle taloudellisesti haastavina että ylipäätänsä yhteiskunnassa haastavina aikoina. Sitten oli muitakin aiheita, tosiaan tämä kuntaliitosta, siellä tapahtumassakin vielä käytiin läpi ympäristön siistimistä, kuntalaisten osallistumista kunnan menojen hillitsemiseen, vähän tämmöistä, niin kuin, miten kuntalaisia voidaan osallistaa ottamaan enemmän roolia, niin kuin vaikka siellä Ämmänhaudanmäen kyläyhdistyksellä on. Sitten kunnanjohtajan osallistumista erilaisiin tilaisuuksiin kiiteltiin myöskin ja positiivista ilmapiiriä, että kunnassa on hyvä henki, vaikka tasapainotamme taloutta, niin meillä on kuitenkin hyvät näkymät tulevaisuutta. Siinä tiivistetysti tasapainottamiskyselyn sisältöä. Onko siitä kysymyksiä ja kommentteja?
jos ei, niin sitten me hypätään tuonne vielä talousarvion suuntaan. Se on tässä meillä taustalla. Katsotaan, meillä on 20% rahaa. Siellä koreessa sisäpalvelu. Kyllä. 18 minuuttia se lupasi mulle, että tää on kato. Ei niin akulla kestäviä koneita. Jes, ja sitten mennään Noin. Joo, talousarvio tosiaan viime viikolla käsiteltiin valtuustossa ja siellä Jumpe oli tarkistavassa, että käsiteltiin kunnalla on tänä vuonna ja myöskin ensi vuonna samat kärkihankkeet, jatketaan niitä ensi vuoden ajan. Hyvinvoiva henkilöstö menestyvä kunta, panostetaan henkilöstöön. Tähän liittyen saatiin positiivisia uutisia, että saatiin Kevan työelämän kehittämisrahaa tässä pari viikkoa sitten päätös. Kunta sai 36 000 Kevalta rahaa. Se on 50% rahoitus, eli puolet sitten omaa rahaa. Eli sitten hankkeessa kokonaiskoko on 72 000. Sillä panostetaan johtamisen kehittämiseen ja henkilöstön hyvinvointiin. Ja tätä kautta panostetaan. Ja tämmössä nykymaailmassa valitettavasti monet asiat joutuvat niin hankkeiden kautta, koska valtion rahoitus on valtionosuuksien kautta vähän heikkoa, niin hankkeella haetaan lisärahoitusta muualta. Ja tässäkin tapauksessa, niin kun joku muu maksaa puolet, niin silloin kannattaa panostaa vähän enemmän sitten. Sitten on Liikkuva Hyvän Mielen Vesilahti tuolta sivistyksen ja vapaa-aikapalveluiden kärkihankkeena. Meillä on havaittu, että meillä on liikkumisen tai liikkumattomuudessa ja toisaalta sitten siellä mielenterveydessä haasteita, niihin pyritään tällaisten vastaamaan. Ja sielläkin on hankerahoituksella toimenpiteitä käynnissä ja jatkuu ensi vuodelle. Pyritään saamaan kuntalaiset liikkeelle sitä kautta sitten myöskin mielen hyvinvointia kuntoon. Ja sitten yhteisöllisesti rakentaa, joka on sitten elinvoima ja teknisen kärkihanke, jossa on monennäköisiä toimenpiteitä. Yksi on tämä Ämmänhaudan kyläyhdistyksen kanssa toteutettu, yhdessä tehty leikkipuisto, virkistysalue, missä on tehty sopimus kyläyhdistyksen kanssa siitä, että he ylläpitää sitä. Kunta totta kai vastaa sitä, että laitteet on kunnossa, mutta he ylläpitää siistinä sen ja hoitaa sitä aluetta, sitä kyläyhdistystä. On kyläläisten oma tavallaan yhteinen paikka. No sitten talousarvio, taloussuunnitelman vuodet. Elokuussa kunnanhallitus antoi talouden raamin. Talouden raami oli sen mukainen, että alijäämä saa olla korkeintaan 700 000. Talousarvion tilikauden tulos on tasan 700 000 eurollensa. Ja totta kai se sisältää paljon vielä epävarmuustekijöitä, mutta se on tiukasti siihen raamiin nyt laskettu ja arvioitu tässä kohtaa. Sitten niin kuin näette tuolla sitten noin taloussuunnitelman vuodet 2026-2027, siellä on 2500 000 ja 780 000 miinuksia. Näihin tartutaan nyt sillä tasapainottamisella. Ensi vuoden 700 000 on tässä kohtaa talousarvio löyty lukkoon, mutta tasapainottamistyöllä pyritään saamaan toi 27 vuoden lopulta tulos plussalle. Se on se viimeisin niin kuin takaraja. Totta kai pyritään siihen, että 26kin olisi mielensä mahdollisimman lähellä nollaa, mutta 27 pitäisi olla plussalla. Tuolta ehkä Riveas katsoo, tai mitä nämä on syönyt yleensä myyntituotoissa, niin siellä on ensi vuodelle budjetoitu tonttimyyntiä jonkun verran, johtuen sitä, että Metsämantere vetää hyvin, ja siellä on vielä ensi vuonna myytäviä tontteja, mutta jossain vaiheessa ne Metsämantereen tontit loppuu, ja sitten täytyy saada uusia tontteja, mutta toisaalta Metsämantereen tonteissa on hyvä tasearvo, että niitä kun myy, saadaan paljon paremmin rahaa, kun sitten kun aikanaan myydään Suomalan tontteja, niistä jää vähemmän kunnalle käteen, jolloin myyntivoitto on sitten pienempi.
Maksutuotossa on laskua, johtuu siitä, että varhaiskasvatuksessa valtio hyvää hyvyyttä aina joka vuosi melkein uudistaa varhaiskasvatuksen asiakasmaksulakia, jolloin siellä aina vähenee meidän maksutuotot, kun siellä nostetaan niitä tulorajoja, että nykyään ei tarvitse kovinkaan isot tulot olla, niin perhe ei maksa varhaiskasvatuksesta mitään. Se on sitten nolla euroa. Ja vaikka maksaisi maksiminsakin, niin varhaiskasvatus maksaa kuitenkin per lapsi semmoinen vajaa 1500 euroa kuussa ja perhe maksaa sitä 300. Eli se on kyllä vahvasti tuettua palvelua, niin se tietysti pitää ollakin hyvinvointivaltiossa, mutta kunnan taloudessa on semmoinen haaste, että se pitää jostain se raha saada. Joo, sitten henkilöstökuluista sen verran, että tuolla näkyy -6, eli 6% nousisi kulut tasokorotuksiin, eli työehtosopimuksen mukaisiin tasokorotuksiin on varattu 3% vuodelle 2025, ja se on arvaus, koska meillä ei ole työehtosopimusta vielä. Tässä varmasti huomasitte, että SAK, kun siellä aloitti neuvottelut riski, että 10% kahteen vuoteen pitäisi saada korotusta, no sitä ei varmastikaan tule, mutta se, että mihin sitten korotusten taso asettuu, niin en tiedä. Meidän 3% on varmaan ihan kohtuullinen arvio, mutta seurataan tilannetta. 25 on tosiaan 3%, ja sitten 26 ja 27 on laskettu 2% korotukset sinne. No se, että minkä takia tuossa on sitten 6%, niin johtuu siitä, että tänä vuonna on sivistyksen sijaiskuluja erityisesti hiukan liian alhaisesti budjetoitu, joten niitä on tarkennettu, ja sen takia toi on enemmän kuin se 3% toi muutos tuossa. Totta kai me toivotaan, että saadaan sieltä kustannussäästöjä vuoden aikana, että henkilöstö ei olisi niin paljon poissa ja muuta, mutta sitä pitää seurata sitten vuoden aikana. Henkilöstökuluthan on tämän tyyppisessä kunnassa, jossa on paljon lapsiperheitä, niin ne on ne meidän merkittävin kuluerä. Meillä on paljon sivistyksessä henkilökuntaa, ja että saadaan hoidettua varhaiskasvatus ja koulupalvelut. Palvelujen ostoissa on -13%, eli kulut nousee 13%, ja se johtuu käytännössä katsoen suurimmalta osin siitä työllisyysalueen tulemisesta. Vesilahti on tässä Tampereen työllisyysalueella suurin häviäjä. Meidän kulut nousee suhteellisesti eniten. Tähän asti me ollaan aika tehokkaasti pystytty se hoitamaan, eli meillä on vähän työttömiä. Lempäälän kunta on hoitanut meidän työllisyyspalvelut. On maksettu sinne osuus siitä jatkossa. Me maksetaan oma osuutemme tämän koko Tampereen alueen hallinnosta, mikä nostaa meidän kustannuksia merkittävästi. Toisaalta myöskin esimerkiksi Nyssen hinta nousee, julkinen liikenne on kallis palvelu, sen hinta nousee, ja sitten myöskin ICT-kulut nousee ja monet muut, että palvelun ostossa toi selittyy aika paljon sellaisilla ulkoisilla tekijöillä, joihin me ei suoraan hirveästi pystytä vaikuttamaan, niin se, että miksi nousua tulee. Sitten tuolla aineissa, tarvikkeissa, tavaroissa siellä on laskettu 0%, eli tämän vuoden taso pitäisi ensi vuonna säilyttää. Jonkun verran varmasti tulee hintojen korotuksia, mikä tarkoittaa, että sitten pitää saada karsittua sitä ostettavaa tavaraa. Ja sitten avustuksiin on -8%, johtuu siitä, että osittain liittyen tähän työllisyysuudistukseen, niin valtio on muuttanut myöskin tätä sakkomaksujärjestelmää, eli jatkossa kunnat maksaa isomman osuuden sakkomaksuista. Kun joku on pitkäaikaistyötön, niin kunta maksaa sitä enemmän. Meillä se arvio, että paljonko ne kulut nousee tästä vuodesta, niin on 170 000, kun ensi vuoteen mennään. Mikä tarkoittaa, että tämän työllisyysalueuudistuksen kokonaisvaikutus sillä, että alkaa se isompi alue ja että maksetaan sakkomaksuja, niin on semmoinen 700 000 meille, eli se sama summa, mikä tuolla on meidän miinuksena. Voisi näin sanoa, että jos ei tulisi työllisyysuudistusta, niin meidän talous olisi ehkä plus-miinus nollassa, mutta se tulee, ja sille me ei tässä kohtaa mahdeta mitään. Se. Kun tuossa sakkomaksu ja Vesilahden pitkäaikaistyöttömistä vai Pirkanmaan pitkäaikaistyöttömistä? Käsittääkseni maksetaan niin kuin ensisijaisesti oman kunnan pitkäaikaistyöttömistä, mutta totta kai sitten se heijastuu osittain sinne palvelutarpeeseen, se, jos sitä työttömiä on paljon. Sitten me maksetaan muidenkin kuntien työttömistä. Koska se hallinto tarvitaan siihen. Mutta joo, se,
se on ihan mielenkiintoista. Ei varmaan ole viime kohdalla lehdissä siitä, mutta tämä sakkomaksujen, miten eri kunnilla ne kehittyy, se on aika kirjavaa. Että jossakin kunnissa on niin, että siellä on jo valmiiksi semmoisia sen verran korkeat sakkomaksut, että heillä se ei muutu isosti, mutta meillä siinä on kyllä muutosta. Tämä uusi malli rankaisee tavallaan meitä siinä. Sitten veroihin, jos mennään verotulopuolelle, niin siellä on ihan Kuntaliiton tekemä verotulosennuste. Siihen me on pohjattu se. Lisäksi me on laskettu sinne, että väkiluku kasvaisi sen 1%. Ja sitten yleensä meillä kertyy veroja vähän enemmän kuin mitä ennakoton, joten on laskettu sinne myöskin, että kertyisi hiukan enemmän kuin ennusteet. Valtionosuudet tulee ihan valtiolta ilmoitettuna. Ja valtionosuuksissa on semmoinen mielenkiintoinen asia, että vaikka tuossa nyt näyttää, että valtionosuudet niin kuin ei tästä vuodesta niin kuin vähän nousisi, niin todellisuudessa siellä on semmoinen tilanne, että valtio on leikannut valtionosuuksia ja sitten jyvittänyt sinne osittain sitä työllisyysalueen vuoksi uutta valtionosuutta, eli valtionosuuksien kokonaistaso tulee laskemaan nyt ja tulevina vuosina. En tiedä, muistatteko, mutta viime vuoden syksynä yhtäkkiä tuli ilmoitus siitä, että kaikkien kuntien valtionosuuksia leikattaisiin 80€ per asukas tulevina vuosina. No, sitä sitten vähän siinä lykättiin, mutta kyllä se leikkaus tänne on leivottu sisään, tulevina vuosina valtionosuudet heikkenee kaikissa kunnissa. Ja sitten poistot tuolla on tuotettu kulut. Rahoituskulut, niin kuin näette, niin siellä on nousua tasaisesti joka vuodelle, johtuen siitä, että meillä on kovat investointitasot tulevina vuosina, jolloin joudutaan ottamaan lainaa, jolloin joudutaan maksamaan korkoja. Se tuolla meitä rasittaa. Ja sitten samalla tietysti poistoja, kun saadaan aikanaansa valmistumaan meidän urakoita, niin sitten alkaa poistot juosta. Poistossa näette, että siellä on pudotus vuodesta 25-26 vuoteen. Se johtuu siitä, että me joudumme terveysasemakiinteistön ja myöskin palveluasuntolan yhtiöittämään, koska kunta ei jatkossa enää voi vuokrata niitä hyvinvointialueille, vaan siinä pitää olla kunnan omistava yhtiö välissä. Joudutaan luomaan sellainen yhtiö. Sen takia ne on pois tästä taulukosta tuolla tulevina vuosina. Se on ylimääräistä byrokratiaa ja se aiheuttaa meille kustannuksia, mutta tämä on laki näin käskee, että pitää yhtiöittää, niin siihen joudumme menemään. Toinen vaihtoehto tietysti se, tai oikeastaan on kolme vaihtoehtoa. Joko niin, että kunnan tiloissa ei enää hyvinvointialue toimi, no sitä emme varmastikaan toivo. Toinen vaihtoehto on se, että perustetaan yhtiö, vuokrataan hyvinvointialue. Kolmas on se, että myydään koko rakennus jollekin sijoittajalle, joka sitten vuokraa sitä. Tässä on käytännössä katsoneet, miten kunnat pystyy etenemään. No sitten mennään investointeihin lyhyesti. Tästä tuolla nousee tuo maa-alueiden hankinnat. Siellä on 650 000 varattu, mutta se on käyty se keskustelu valtuuston kanssa niin, että hankitaan, jos on järkeviä kohteita. Voi kaikkea rahaa käyttää, pakko ottaa turhaan lainaa, vaan mietitään, jos löytyy järkeviä kohteita, mitä hankkia. Tällä hetkellä meillä on ihan kohtuullinen varanto mahdollisista uusista alueista. Ostettiin juurikin tuo Savelan Metsänhelmen kiinteistö tässä syksyn aikana, ja siellä meillä on varantoa. Minulla on sellainen, että älkää missään nimessä ostako liian sivusta. Se on silloin se tulee joku maanviljelijä vuokraa sitä vaan, ja ei mistään nimestä liian sivusta. Päätien varresta se on kaikista tärkein ensimmäinen, ja nimenomaan tästä niin Kirkonkylän Lempäälän välistä. Se on ihan selkeä. Mä oon noiden ihmisten kanssa niin paljon keskustellut, jotka on ostanut tonttia ja tullut täältä kattoon. Ja mä oon kyllä markkinoinut, niin kuin vaikka narvalaiset luulee, niin mä oon markkinoinut sitä Narva-nimeäkin aika hyvin. Mutta he on sanonut sitten, että ei sinne saa. Ja. Kyllä. Joo, totta kai se pitää miettiä, mistä kannattaa ostaa, mikä on strategisesti järkevää, toista myös mikä on hinta. Että hinnalla millä hyvänsä ei kannata maata ostaa, vaan järkevillä hinnoilla. Tällä hetkellähän meillä on hyvin maata Suomelan alueen tavallaan ympärillä sekä siellä Suomelassa, että Järvenrannassa jonkun verran, että sitten siellä Savelan Metsähelmässä. Ja aikanaan kun hallinto-oikeus tekee päätöksen sitten siitä Suomelan tiestä, mikä siitä kulkisi läpi, niin meillä on sen varrella kunnan maata
hyvin tarjolla. Otetaan vaan hallinto-oikeuden päätöstä. Sitten kiinteistöhankkeista lyhyesti. Kiinteistön sairaushankkeisiin on vuosittain varattu 600 000. Tämä on se summa, joka kiinteistöstrategiaa tehdessä on todettu, että tämän verta meidän rakennukset kuluu vuosittain, että sen verta sinne pitää investoida, että pidetään niitä kunnossa. Esimerkiksi kaikilla kouluilla on tänäkin vuonna tehty pieni vähän ensi vuonna lisää. Tässäkin niin kuin huomaatte, ei meillä ole tässä salissa ollenkaan ovea. Ne ovet oli tuossa pihassa, eli remontti on käynnissä vieläkin, mutta kyllä se saadaan varmasti tämän vuoden aikana vielä asetettua. Ei luota liikoja, mutta sitten uusi päiväkoti on tuolla kohdassa vuonna 2027. Tällä hetkellä tilanne on se, että juuri nyt meillä ei päiväkodille ole vielä tarvetta, mutta meillä on sen suunnittelu käynnissä ja meillä on potentiaalia sitten se rakentaa, kun meillä tarvetta tulisi. Ja sen lopullinen rakentamisaika niin riippuu totta kai siitä, että mikä meidän tonttikaavan tilanne ja muu on. Tässä kohtaa se on arvioitu, että se olisi 27-28 rakennettaisiin päiväkoti sinne Suomeen. Mutta siinä varmasti sitten uusi valtuusto seuraa tilannetta ja arvioi sen mukaan sitten päätöksiä. Kaavateiden päivystämiseen varattu rahaa tässä rakennuksessakin, että tiet kuluvat ja niitä pitää korjata ja joka vuosi jollain summalla. Tievalaistukseen myöskin varattu rahaa. Sitten uusien kaavateiden rakentaminen. Ensi vuonna aloitetaan rakentamaan Järvenranta Suomella aluetta. Siinä on kaksi aluetta vierekkäin ja niitä tehdään sitten yhtenä hankkeena ja hanke kestää 2 vuotta näillä näkymin 2526. Ja kaavateiden saneeraushankkeisiin myöskin varattu rahaa ja liikennemerkki uudistusta. Tuolla on toi kunnan maksullisuus kevyen liikenteen väylästä Lempäälään. Tässä on arvioitu, että 27 ruvettaisiin sitä tekemään, ja lähtökohta on se, että valtio maksaisi osan Lempäällä, osan Vesilahti, osan, sillä saataisiin se toteutettua. Suunnitelma valmistuu talven aikana, varmaankin alkuvuodesta, ja sitten ollaan jo sen verran pitkällä, että tosiaan on valmis suunnitelma, jonka pohjalta sitä voi ruveta tekemään. Tämä on hanke, josta on puhuttu vuosikymmenet, ja nyt ollaan niin kuin ehkä lähimpänä konkreettia, mitä koskaan on oltu kuitenkin. Haastetta on tietysti siinä. Kaksi asiaa, mitkä on haastanut suunnittelussa, on se, että jotenkin pitää päästä siitä Näppilän sillan kohdalta ylitte, joko nykyistä siltaa leventämällä tai rakentamalla siihen kevyenliikenteen siltä viereen. Ja sitten siellä Päivääniemessä, kun on niitä kalvistoa, niin mistä siellä saa pyöräillä, kun siellä on joka paikassa sitä hautoja. Tässä on tämä haaste. Ja nyt suunnittelussa on sitten varmaankin löydetty semmoinen museovirastoakin tyydyttävä linjausta, mistä se voisi mennä se pyörät. Joo, tämä on tosi tärkeä tämä pyörätie tuossa ihmisten kanssa, kun on keskusteltu aika paljon ja ne pitää erittäin tärkeänä. Tuo autoliikenne se on lisääntynyt niin valtavasti, että siellä jos sä ajat sanotaan sitä normaalinopeutta, niin siellä on jo 100 autoa perässä leikillisesti, sanotaan 10 ainakin. Niin. Ja että tämä on tosi tärkeä justiin, ja sitten kun tuo Mantereen alue, sitten kun ne valmistuu sitten ne, siinä on sen verran ihmisiä alkaa olemaan, ja kun kaikki sohlaa siellä, sitten siellä pyöräilijät menee siellä tällä samalla tiellä, että toivottavasti, mä sanon sillä, että toivottavasti se vuonna 27 tai 28 aletaan rakentaa. Joo, kyllä meidän tavoite näin on. No sitten tässä leikki- ja liikuntapaikkoihin varattu vuosittain rahaa. Se kohdentuu sitten aina vähän sen mukaan, mikä on sinä vuonna se järkevin hanke. Kuituverkko, siitä kunnan maksuosuus on tuonne merkattu, eli tällä hetkellähän Lennu kaivaa kaapelia ympäri Vesilahteen kesäkuun loppuun mennessä, ymmärtääkseni koittavat saada kaikki kaivettua, mutta ensi vuoden loppuun asti on hankeaikaa, ja siinä ovat saaneet aika hyvin tilauksia, mutta edelleenkin pystyy kyllä liittymään, jos halua on, ja itsekin olen yhden liittymän tilannut. Katsotaan, koska se kaivetaan varmaan tässä lähiaikoina. Vai joko näkyy kaivureita liikenteessä? Ei ole vielä tien vieressä. Joo. Lennon ihmisiä viimeksi väittivät, että kyllä se siihen tehdään ennen kuin maa jäätyy. Joo. Kyllä. Joo, kyllä siellä kävi ainakin asiantuntija katsomassa, mihin
se nyt laittaa sitä. Jos on kaksi kertaa käyty kattavasti, mihin se laitetaan, niin eikö se kohta sitten laiteta. Että... Ei ole kyllä, kun ei sinä laita edes muntoutille, vaan naapuripuolelle. Joo. Olikos tuossa jotain muuta? Niin, Lammasniemen virkistysalueesta sen verran, että siellä tosiaan on tehty varausta tuonne 26-27, ja pyritään hakemaan hankerahoitusta siihen. Nyt ensimmäisellä hakukierroksella ei saatu rahoitusta, mutta se on jatkuva haku. Ja nyt tässä EU:n rahoituskauden alussa aina heillä on vähän tiukempia linjoja, mutta uskon, että jossain kohtaa mekin sitä rahoitusta varmasti saadaan. Vesi- ja viemäriverkosto, siellä on saneerausta myöskin. Vesijohtoverkoston saneerausta, viemäriverkoston saneerausta. Meidän osuus siirtoviemäristä, mitä rakennetaan sitten sinne Sulkavuoreen. Sitten aikana saadaan sinne kaikki tavara liikkumaan, puhdistamaan. Uusien kaava-alueiden rakentamista, eli tässä on se järvenranta Suomella myöskin. Sinne pitää tien lisäksi rakentaa vesi- ja viemäri. Ja sitten vielä vähän kalustohankintaa. Tuolla on teknisellä kalustohankintaa ja sitten on messuosasto. Meillä on tähän asti ollut, kun ollaan osastu ASTA-messuihin, niin aina joka messu on rakennettu erikseen osasto, mutta nyt seuraavaan kahteen vuoteen on useampi tapahtuma, eli on kahdet ASTA-messut, Narvan markkinat ja sitten on asuntomessu Tempäälässä. Niin nyt sitten Timo on tilaamassa meille semmoisen siirrettävän messuosaston, jota käytetään sitten ainakin nämä kaksi vuotta. Katsotaan mikä sen kohtalo sen jälkeen, mutta että käytetään se ainakin kaksi vuotta ja sillä myöskin saatiin käyttötalouden säästöjä, että kerran suunnitellaan ja käytetään useamman kerran, niin se on edukkaampi näin päin. Se niin, totta kai. Kyllä. Se oli vitsi. Joo, ei se. Ei varmaan seuraavia ASTA-messuihin, jotka on helmikuussa vai tammikuussa, niin ei se ehkä tulisi valmiiksi vielä siihen. Kunnan valmiiksi. Joo. No sitten rahoituslaskelmaa vielä. Tässä käy ilmi se, kun katsotte tuonne lainakannan muutokset kohtaan, niin meidän lainakanta lähtee kasvuun. Meillä on investointivuosia tulossa. Joudumme ottamaan lisää lainaa. Tilinpäätöksessä 23 meillä oli vajaa 3000 euroa per asukas lainaa, mikä on kuntien keskiarvon nähden yllättävänkin matala määrä. Mutta sitten 27 vuoden lopussa, jos mentäisiin tällä listalla, niin on sitten jo vajaa 4700, joka on edelleenkin kuntien keskiarvon alapuolella kyllä, mutta nousua niin kuin meidän omassa. Tämä on tietysti sellaista tasapainoilua, että jos kunta haluaa kasvaa kehittyä, me joudumme investoimaan, mutta mikä on järkevä raja, mikä on järkevä tahti, niin sitä joudutaan arvioimaan sitä vuosien aikana. Mutta täytyy sanoa, että itse niin kuin nautin siitä kyllä, että nyt saa olla kunnanjohtajana kunnassa, jolla on selvästi näkymää ja kasvupotentiaalia, niin mieluummin sitä kaavoittaa ja investoi kuin että vain säästää jokaista euroa. Niin on, se on varmasti. Joo, mutta tässä tosiaan talousarviokin vielä ja kellohan on tasan 20. Mehän ollaan niin kuin aivan tässä aikataulussa. Ja... Kysymyksille on aina aikaa ja keskustelulle, jos niitä herää. Tässä tosiaan tuli nyt ajankohtaista asiaa, asukaskysely, tasapainotuskysely, talousarvio. Seuraavan kerran varmaan kuntalaistilaisuus on sitten, kun niitä tasapainottavista toimenpiteitä ruvetaan käymään läpitte. Nyt ne on ollut vasta niin kuin valmistelussa. Ja tavoitteenahan on, että tasapainotusohjelma tulisi päätöksentekoon alkuvuoden aikana. Puhutaan helmi-maaliskuusta näillä näkymin. Ja että nykyinen valtuusto vielä hyväksyisi sen ohjelman. Ja sitten uusi valtuusto sitten lähtisi tietysti toteuttamaan niitä toimenpiteitä. Joo. Mä omasta puolestani kiitän oikein paljon oikein värikkäästä ja hyvästä keskustelusta ja toivon kaikkea hyvää tietysti Vesilahden kunnalle ja päättäjille. Järkeviä päätöksiä vaan, niin kyllä meillä hyvin menee. Ei tässä mitään muuta ja turvallista kotimatkaa kaikille. Ei tässä mitään. Älkää aina peuroja. Näinpä, juurikin näin. Turvallista kotimatkaa kaikille ja tosiaan tästä tallenne tuli, niin se tulee sitten muiden kuntalaisten katsottavaksi myöhemmin. Siellä näyttää olevan Ville ja Hanna linjoilla. Toivottavasti olette saanut sinnekin
infoa ja tietoa. Ja kaikille oikein hyvää illan jatkoa ja viikon jatkoa ja palaamme asiaan sitten myöhemmin. Kyllä, hyvää jouluodotusta kaikille. Kiitos. Joo.